No niin, taas lähestytään tunnelia. Olikohan siinä tuossa Mittagsfjelleton tunnelin nimi. Ja kun siihen heti kun menee, niin täällä on todellakin pimeätä. Mutta aika nopeasti silmä tottuu tähän. Onhan täällä tuolla katossa pienet valot ja autot tietenkin ajavat täällä valot päällä. Täällä todella on paljon pitkiä tunneleita. Nyt tulee vastaan aikamoinen jono autoja ja isoja rekkoja seassa. Joten aika mielellään tässä suhteellisen kapeassa tunnelissa ajaa aika rauhallisesti. Tämä on ollut oikeastaan yllätys, että täällä on näinkin paljon näitä tunneleita ollut, mitä nyt on ollut. Että aikamoisen matkan kilometreissä täällä saa tai joutuu tai pitää ihan miten vaan ajaa tunnelissa. Ja matkalle on nyt sitten ainakin yksi sellainen tunneli sattunut, jossa alitettiin meri, meren lahti. Yleensä ne menevät näin vuorten läpi, niin kuin tämä tässä nyt mitä ilmeisempi. Ja sitä en ole vielä ihan täysin ratkaissut, että missä ne polkupyöräilijät sitten kulkee, kun täällä ne eivät kyllä kulje. Täällä mä en ole yhtään polkupyöräilijää tavannut. Joten polkupyöräilijälle pitää olla kyllä varmaan joku kiertoreitti ja veikkaisin, että se kiertoreitti on sitten melko lailla rankempi ajettava kuin tämä tunnelin läpi, mutta en todellakaan tiedä. Hieman rupeaa nyt tuolla edessä näyttämään, niin kuin tunnelin pää olisi kohta tulossa, tai sitten siinä on vaan vähän kirkkaampia lamppuja, mutta molemmat. Ja kuten huomaat, niin tässä vaiheessa tulee se toisinpäin tämä efekti, eli kun pimeästä tunnelista tullaan kirkkaaseen ilmaan, niin ulkoilmaan, niin tässä vie vähän aikaa ennen silmä torkkuu tähän.